Terve vaan. Taas ollaan matkassa. Lähdin tuolta Kevon kansallispuiston reitin alapäästä nyt eteenpäin tässä kävelemään. Ja isä saattoi vähän matkaa tuossa tuota luontopolkua ja jatkomatkaa sitten itse muualle. Ja nyt itse jatkaan sitten yksinään loppureissu. Tarkoitus on tänään kävellä toi 12 kilometriä tuohon Ruktajärvelle. Siinä on ilmeisesti autiotupa ja laavua ehkä ja mitä nyt muuta onkaan. Ja katsotaan, jäädäänkö siihen yöksi teltalle vai sitten autiotupaa vai mitä tehdään. Ja siitä sitten huomenna matka jatkuu tonne vähän eri suuntaan, ettei jatketakaan tätä Kevon kanjonin reittiä, vaan lähdetään tonne Kuivin reitille. Ja sieltä Kuivin kautta sitten taas kohti Paistunturin erämaata ja siellä sitten tarkoitus viettää ne neljä yötä vielä sitten. Eli viiden yön yksin vaellus täällä Kevon reitillä alkuun ja sitten kohti Paistunturin erämaata. Ei muuta kuin taas tervetuloa tähän reissuun mukaan. Normaali alkumatkan mielialan lasku tässä käynnissä tällä hetkellä, että vettä sataa ja jalkoja painaa ja selkää särkeä ja yksinään täällä. Mutta tähän on varmaan vähän jo totuttu, että aina alkumatkasta ja ensimmäisenä päivänä on vähän tätä. Mutta vähän meinaa aurinko pilkistää tuolla kauempana, niin eiköhän se tästä. Joo, ei parane masentua, kun heti 5 kilometriä myöhemmin on hieno ilma ja kaikki menee hienosti. Ja tässä kuvaa toiselta puolen tätä harjua, mitä tässä nyt kävellään tän Ruktajärven keskeltä. Tonne olisi tarkoitus kävellä tätä harjua pitkin ja jäädä sinne yöksi. Aika hieno. Viimeiset metrit ja tämän päivän etappi olisi takan.
Aika hyvä tyyli, mutta sä olet tupaa hiljaiseksi. Se oli tarkoituskin. Ei pitäis kuvaa. No niin, kiitokset Ruktajärven autiotuvalle hyvästä yöpaikasta. Tai oikeastaan kiitokset Metsähallitukselle ja matka jatkuu tästä sitten kohti Kuivin reittiä ja sinne Ahkogoahtin kammille. Se oli kyllä joku suomenkielinen nimi, mikä oli karttaan merkattu, mutta en nyt yhtäkkiä muista. Ei muuta kuin menoksi. Pienet alkulämmöt tässä piti ottaa, unohdin kameran jalustan tonne Ruktajärven autiotuvan pihaan, niin jätin rinkan tonne puolen kilsan päähän ja lähdin hakemaan. Mutta näitä sattuu, vaikka jo ikinä ennen sattunutkaan. Ei muuta kuin menoksi. Puoli kilsaa edetty ja ainakin 1,5 kilometriä kävelty. No niin, sitten matka jatkuu. No niin, puuraja on taas ohitettu ja päästy tänne tunturiin Ylängölle. Tuolla edessä näkyy Njavgoaivi, jonka vähän tuolla sivussa tai takana on sitten se Njavgoaivin autiotupa, niin katsotaan, jos syödään lounas siinä. Vielä on ainakin ihan mukava ilmakin, vaikka on tälle päivälle kyllä sateita lupailtu, että katsotaan, kuinka miehen käy. Voi olla, että sitten ollaan siinä kammilla yötä taas sitten seuraavan kerran, jos huonoksi tää ilma tulee. Mutta katsotaan sitä sitten lähempänä. Mistä nauttia pienessä auringonpaisteessa. Vettä sataa ja kaikilla on tuska. No, maisemat on silti kivoja vielä ainakin. Jotain semmoinen vielä näkee. Mutta ei ole pitkä matka sinne autiotuvalle. Sitten vähän kuivattelee ja loudutaan. Tämähän onkin ihan kiva
pieni kota, mutta tuossa on vieressä on sitten se pieni aukiotupa. Käydään kattoon sekin vielä. Päätetään sitten mihin jäädä. Niin, lounas on tehty tässä valmiiksi. Tosiaan tällä kertaa on tämä tomaattifetapasta, mitä aika monet on kehunut. Että testataan nyt sitten, kuinka hyvää tämä sitten lopulta on. Minna jakoi sua reseptillä tosiaan tehty, että maistetaan, miltä maistuu. Oli kyllä ihan ok toi jakosuon reseptillä tehty tomaattifetapasta, että eiköhän se jatkoon mene. En tiedä, oliko ehkä ihan niin hyvä makuelämys, mitä kaikkien kehujen jälkeen odotti, mutta ihan hyvää kyllä, ja varmaan tulee tehtyä kyllä toistakin. Että vielä tässä vähän kamojen kuivattelua ja katsotaan, missä vaiheessa jatketaan matkaa. Tässä oli tosiaan pari ulkomaalaista, kun tulin tänne ja toisen kanssa juttelin vähän enemmän. Niin hän oli kuulemma ensimmäistä kertaa Suomessa ja tullut Espanjasta asti. Että cheers to Spain, if you are looking at this video. It was nice to meet you. Mulla on tämmönen Olli Jalosen poikakirja mukana. En ole vielä edes aloittanut tuossa eilen lukemaan, jos nyt vähän alkaisi lueskella sitä tässä alkuun ainakin. Yleensä niin pitkään tullut vaelleltua päivällä, että jos sitten paljon jää ylimääräistä aikaa illalla, mitä ylimääräisiä lueskella tai tehdä muutakaan, että melkein illalla vaan sänkyy sitten. Tai makuupussiin sitten, kun on päivän etappi takana, mutta tällä kertaa toi kirja mukana, jos sitä vaikka ehtisi tässä lueskella. Katsotaan. Puuliiterit ja vessat täällä on kyllä, että välillä kun tänne tulee, niin aika tuuli. Niin, välillä kun tänne tulee, niin luulee pian, että toi vessarakennus onkin uusi hieno tupa, mutta sitten se pikkuinen rakennus tuo nurkassa onkin se vanha tupa.
nyt edes saman verran puita lisää, mitä itsekin polttanut ja vähän sytykkeitäkin. Sä pääsevät seuraavat alkuun. Koko ahtin kammi, eli suomeksi akukammi, näkyisi tuolla alhaalla edessä. Sinnekin on näköjään tehty uudet vessat ja puuvarasto, että ne loistaa sieltä kauemmaskin. Ja tosiaan kuivi näkyy suoraan tuolla edessä takana, toi korkeampi tunturi. No, täällä onkin tehty tosiaan uusi kammi jossain vaiheessa ja vanha näyttää olevan tuossa takana. Purkataanpa sinne sisälle kuitenkin. Siinä lukee akukammi. Aha. Täällä on jonkun kaira. Täällä on vanha takkakin. En tiedä milloin toi uusi on rakennettu, mutta kyllä tässä on varmaan monet nukkunut. Joo, tämähän on komea. No, tällä reissullahan oli tosiaan tarkoitus ottaa vähän rauhallisemmin, että tää oli aika sopiva tähän akukammille tulla tänään. Vaikka kello on varmaan vasta 3:30 tai jotain sen verran. Ja matkaa tälle päivälle taisi tulla jotain. Tähän siinä nyt ehkä sitten tuli. Katsotaas kartasta. Tänään tuli käveltyä toi 6.9 plus 6.5, eli siitä tulee 13 ja 13.4 kilometriä, että ihan ok päivämatka, mutta verrattuna niihin johonkin edellisiin reissuihin, kun meni yhtenä päivänä urakoisen 26 kilometriä, niin siihen verrattuna aika rauhallinen päivä. Mutta oikeastaan justiin sitä, mitä tänne tultiin tällä kertaa tekemään. Huomenna sitten tosiaan suunnitelma lähtee Kevon luonnonpuisto ja ton Paistunturin erämaan rajaa käveleen. Eli tietenkin tuolla erämaan puolella, koska tuossa luonnonpuiston puolella ei saa kävellä muuta kuin merkattuja reittejä. Pieni opetus muuten tähän väliin. Eli omat jäljethän pitää aina siivota, kun lähtee näistä tuvista ja kammeista täältä pois. Ja tavoitehan on se, että paikat jätetään parempaan kuntoon kuin mitä ne oli silloin tullessa. Eli nyt tässäkin vähän joudun siivoilemaan edellisten jälkiä, että täällä on mukavampi iltaa ja yötä sitten mahdollisesti sukkasiltaankin tassutella. No niin, siellä on nukkumapaikka valmiina, niin
voi alkaa touhua muuta. Tämmöisillä vaelluksillahan, niin tänne illan tehtävänähän on lähinnä valmistautua seuraavaan aamuun ja päivään, että esimerkiksi nyt niin laitan likoamaan huomista aamupuuroa varten. Tässä on itse kuivattua punaviinimarjaa. Jotenkin en ymmärrä, että mitä varten joka tupaan ja kammiin täytyy tuoda näitä kaasukeittimiä. Jotenkin tämä niin kuin pilaa tämänkin kammin tunnelman tässä, että kyllä pitäisi olla se lähtökohta, että omilla kamppeilla saa ruuat tehtyä, eikä tarvitse tänne tulla muiden kaasuja käyttämään. Laittakaa muuten kommenttia sinne alle, että mitä tykkäätte tällä videoissa, että tykkäättekö kaikenlaisesta höpinäistä, mitä mulla täällä on yleensä tapana jutella, vai olisiko kivempi nähdä enemmän maisemia ja vähemmän juttelua. Niin, huomenta vaan. Matkaan on taas päästy ja nyt lähdettiin tuosta Akukammilta tänne erämaata kohti omille poluille. Ja tavoitehan on päästä sinne kuivin kohdille ja sinne jättää näillä näkymin rinkka johonkin ja käydä huiputtamassa se kuivi. Mutta siinä on seuraava tavoite. Menikin helpoksi, kun luulin, että toi erämaan ja luonnonpuiston raja on vaan semmonen veteen piirretty viiva, mutta täällähän menee ihan tolppia tietyin väliajoin, niin ei tarvii edes karttaa katella muuta kuin tolppia seurailee täällä erämaan puolella. Se oli tommonen hiekkapohjainen. Pääsi helposti yli. Tää kun olisi ollut semmoista pelkkää suota, mihin olisi uponnut, niin olisi joutunut hetken aikaa katselemaan, että mistä pääsee yli. Aika kova tuuli täällä tällä hetkellä. Piti pysähtyä vähän pukemaan lisää. Pari tietovisakysymystä, jos täällä tuiverruksessa jotain kuulee. Ne, jotka on täällä varsinkin Lapin tuntureilla tai muilla vuorilla vaellellut, niin varmaan tietää vastauksen heti tähän ensimmäiseen. Eli mikä on valehuippu? Mä kerron sen tuolla huipulla. Ais! Ei tää mikään huippu ollutkaan vielä. Nähän on vasta tuolla.
komeet poronsarvet. Ja molemmat. Jotkuthan näitä täältä kantaa kotiin asti, jos löytää, mutta mä luulen, että meidän kotiväki ei siellä arvostaisi, jos tämmöset tulee seijälle. Joko keksit, mikä se valehuippu oli? Varmaan tulikin tossa jo selväksi. Eli jos et aikaisemmin ollut tiennyt, niin sehän on se huippu, kun tuolta alhaalta lähtee tunturiin nousemaan, niin näkee siellä ylhäällä huipun ja lähtee sinne kiipeämään, mutta sitten kun sinne pääsee, niin huomaakin, että siitähän jatkaa vielä tunturirinnen nousua ja se oikea huippu onkin siellä vielä ylempänä. Tai jos on korkeampi tunturi, niin näitä valehuippujahan siinä voi olla vaikka kuinka monta matkan varrella ennen kuin oikeasti sinne ylös pääsee. No sitten toinen kysymys. Tää saattaa olla mun itse lanseeraama. En tiedä onko muille tuttu termi, mutta tiedättekö mikä on huippusokeus? Kerrotaan taas myöhemmin ja matka jatkuu. Jees, sieltä se kuivin huippu tuli näkyviin. Ainakin luulisin, että se on siellä. No, eli tonne olisi tarkoitus mennä. Mutta ainoa vaan, että joudutaan aika kiipeen tonne. Koska tossa menee toi Kevon luonnonpuiston raja, niin tuolta jostain sitten menee se polku tonne huipulle. Eli sinne vaan. Tästä löytyikin tämmönen hyvä suojane. Paikka, niin jäinkin tähän vielä tekeen ton lounaan ennen kuin lähden kiipeen tonne kuivia kohti. Kello on kuitenkin jo 11:30, niin alkaa olla lounasaika ja sit tuo kuivilla menee kuitenkin äkkiä pari tuntia ennen kuin pääsee sieltä taas alas johonkin hyvään paikkaan, missä olisi voinut lounasta tehdä. Tehdään tässä ja jatketaan sitten matkaa. Syön tällä kertaa tämmösen helposti tehtävä retkiruua. Chicken curry. Ei muuta kuin kiehuva vesi sekaan ja syömään 8 minuuttia. Saa imeytyä ja sitten pääsee syömään. Taisi tulla kyllä inasen liian vähän vettä, mutta eiköhän tällä pärjää. Muistakaa ottaa nää pois. Ette te niitä syö. Noni. Ollut tapana kirjoitella vähän tämmöstä retkipäiväkirjaa, että mitä päivän aikana on tapahtunut ja missä mennyt ja mitä syönyt ja mahdollisesti kommentoinut aina, että mikä on ollut hyvää ruokaa ja mikä ei, että tietää jatkossa sitten, että mitä ruokia ei ainakaan kannata ottaa mukaan ensi kerralla.
siellä kuvioin huippu odottaa. Vähän matkaa vielä alaspäin, niin sit tuolta pitäisi löytyä se. En tiedä onko se nyt merkattu, mutta joku karttaan merkattu polku kuitenkin. Mitä saa sitten lähteä kävelee vähän matkaa tonne Kevon luonnonpuiston puolelle, eli kiipeen tonne Kuivin huipulle. No niin, Kuivin reitti löydetty. Tässä mun rinkassahan on tämmönen irrotettava huppu, mistä saa semmosen päivärepun tehtyä, niin mä ajattelin, että otan sen tästä irti, niin saa sinne juomapullon ja vähän muuta pientä tarpeellista. Varmaan otan varuiksi nää sadehousutkin sinne mukaan. Rinkka kauas taakse jää. Ongaa rinkka. Tässä kiivetessä onkin hyvä palata siihen tietovisakysymykseen numero 2. Eli mitä tarkoittaa huippusokeus? Joko tiedät? No se ainakin mun kielellä tarkoittaa sitä, että mitä on joskus tullut koettua, että kun kiipee huipulle, tai onko se nyt sitten huippu, kiipee niin sanotusti huipulle, mutta katsoo, että tuolla vähän edessäpäin sitten onkin pikkasen korkeampi kohta, ehkä about 100-200 metrin päässä. Sitten lähtee kiipeämään sinne muka hieman korkeammalle kohdalle. Mutta sitten kun on sinne perille päässyt ja katsoo taaksepäin, niin näyttääkin siltä, että se edellinen kohta olikin se huippu oikeasti. Eli vaikka tuntuu, että kiipee pikkusen hitaasti koko ajan ylemmäs ja tuolla edessä on korkeampi kohta, niin taaksepäin katsoessa se korkeampi kohta oikeasti olikin siellä takana. En tiedä onko sokeus ihan oikea sana, mutta se on ihan erikoinen kokemus, kun näin käy. Vielä siinä kävellessä tuntuu, että niinku pientä nousua, mutta sitten taaksepäin katsoessa se olikin lasku. Kommentoi, jos sullekin on käynyt näin, tai tiedät, että mistä se johtuu, mutta varsin erikoinen juttu. Poroja menee. Vielä on matkaa huipulle. Mitä? Kun me ollaan huipulla. Jotenkin odotin vähintään, että yksi valehuippu vielä tässä olisi välissä, mutta on kivikasan taakse. Ei kyllä kovin suurta huippua enää mahdu. Kuivi on jätetty taakse ja matka jatkuu taas. Vähän karttaa tossa ihmettelin, että jatketaanko suunnitelmien mukaan vai ei, kun soittelin puhelut tuolta huipulta, niin huomiseksi on kuulemma luvattu 15 senttiä lunta. Ja katsotaan miten äijän käy, mutta ainakin vielä ensi yöksi mennään sinne mihin oli suunniteltu. Katsotaan sitten sen jälkeen, että mikä ilma on aamulla, kun herätään, että lähdetäänkö enää sinne pohjoisemmaksi vai lyhennetäänkö reissua. Mutta nyt vielä joitain kilometrejä sinne telttapaikalle, mihin on tarkoitus mennä.
takana ja telttakin kohta pystyssä. Urakoin aika vauhdilla ton loppumatkan tosta, kun vähän ehkä latisti tunnelmaa tieto siitä, että huomenna saattaa tulla lunta. Voi olla, että mä vähän muutan sitten tota reittiä, että lähden tästä jo huomenna sitten vähän niinku tonne takaisin päin. Enkä kierräkään enää tuolta noita isompia tuntureita. Mutta sen näkee sitten, minkälainen ilma huomenna on. Päätin sitten, että mä huomenna kävelen suoraan sinne Rovakammille. Onhan sinnekin nyt 14-15 kilsaa tästä tuntureiden välistä. Aika huonoa maastoa, sitä rakkaa on aika paljon matkalla, mutta jos nyt sen verran, jos nyt ei niin paljon lunta tulisi, että näkee kuitenkin mihin astuu, niin eiköhän se siitä. Mä taidan lähteä takaisin tonne teltalle ja pötköttelen makuupussiin. Sinne ei varmaan lukea vähän kirjaa vielä tässä illalla. Niin varmaan joku pieni iltapala ja ajoissa nukkumaan tänäänkin. Pääsee huomenna aikaisin matkaan. Täytyy aamusta vielä katsoa tällä paikantimella, että mitä se sanoo säätiedotusta, että alkaako sataa lunta vai ei. Ainakin äsken kun tilailin sen säätiedotuksen tähän, niin sanoin, että joskus 10 maissa voisi alkaa lunta sataa. Mutta katsotaan, se on huomisen ongelma. Tästä päivästä vielä selvitään. Kyllä se siitä. Mutta tänään oli muuten kyllä reissu hienoin päivä, että oli aika mahtavia hetkiä. Se lounas oli tosi hienolla paikalla, siinä ei tosiaan tullut yhtään ja aurinkopaistoja oli kyllä niin lämmin. Ja siitä meni matka tosi mukavasti sinne kuivireitin alkupäähän ja sitten oli niin helppo kyllä se kiipeäminen sitten pikkurepun kanssa sinne ylös. Niin kuin ehkä videolta huomasikin, niin se olo siellä huipulla oli aika hyvä. Huomenta. Kello ei ole ihan kuuttakaan vielä, mutta päätin sitten jo heräillä. Katoin tota sääennustetta, niin se lumisade on siirtynyt vähän aikaisemmaksi, että sen mukaan jo 100% varmuudella sataisi jo 8:00. Pinta, kun ei tarvitse telttaa pakata sateessa eikä muutakaan kamoja, niin saa kaikki levitellä ympäriinsä ja hyvin pakattua omille paikoille.
Otetaan se suunta kompassiin nyt kuitenkin, jos sattuu katon tää näkyvyys ihan kokonaan, niin ei tarvii heti olla paikannin kädessä, jos näin sattuis käymään. Kartan mukaan tällä alueella on 2020 ollut eranta jonkun 13,70 jotakin. Niin se on jotain 14,5 suunnilleen tällä hetkellä, kun siinä oli se vuosittainen muutos, oli jotain vähän yli 0,2, ellei vähän en muista. Onneksi tulee suora naama, ettei naama palelle. Rasva on hyvin huippu näkyy tuolla edessä. Näkeekö te minun? Onko se lunta? Kyllä se lunta on. Pitäisikö minun tehdä tuohon reuna joku mielialamittari, että te tietä, milloin minulla on hyvä mieli tai huono mieli? Vai tietääkö te? Huomaako se minusta ollako hyvä mieli vaiko paha mieli? Ei huono mieli. Tehdä mielialamittari. Lunta sataa, kaikki hyvin olla täällä. Lunta kunnolla, että minä pystyn laske pyllymäki alas tunturiin. Mulla on helpompi kävellä. Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Se lähti ihan laulaa. Soisana kultainen, ei laksoa, ei kukkulaa, ei vettä rantaa, rakkaampaa kuin kotimaa täpohjoinen. Terveisiä kotiin. Tänään ei ole hetkeen kyllä laulattanut. Täytyy sanoa, että taistelukunnon ylläpito on kyllä tässä reissulla tai matkalla pahasti pettynyt. Hanskat ja kädet on aivan liikaret ja jäessä. Kahdella patukalla.
kävellyt ihan justi 15 kilometriä. Rinkka on ollut koko ajan selässä. Juonut on kyllä ihan liian vähän. Rovakammi on tossa alle kilometrin päässä. Luulisin ehkä, että näin sen jo tosta ylempää äsken. Perille päästy. Huhhuh. Sanoin äsken, että on kohta perillä, mutta kyllä tää alko harkintakyky siinä jo pettämään. Huomasin vaan ne järvet siinä ja yhden polun, niin lähden sitä seurailemaan. Ja vähän aikaa kun olin kävellyt, niin tajusin, että tännehän on vielä kilometri ja mä olin lähdössä aivan väärään suuntaan. Mutta nyt ollaan täällä, kuivat päälle, kaminaa vähän tulta, jos löydetään jostain jotain pientä polttopuuta. Täällä ei mitään puuhuoltoa taida olla ja muutenkin tää on aika pikkunen likainen, hiiren papanoita täynnä. Mutta tässä nyt on hetken aikaa. Just tätä tarkoitusta varten on kantanut rinkassa muutamia puupalikoita ja vähän tuottaa, että jos joutuu tänne urakoimaan, niin saa ainakin tulet sytytettyä vähän helpommin. Koska tiesin, että täällä rovakammilla ei välttämättä ole mitään puuhuoltoa. Mäkin on kyllä päässyt vähän kastuun näköjään tossa. Mutta eiköhän me niistä pienet tulet saada aikaiseksi. Tämä rovakammi on tämmönen paikallisten tekemä, eikä ole tosiaan ihan valmiskaan vielä. Siellä on hiiren papanoita sisällä ja muuten kai kovin siistiä, että en taida siihen jäädä. Yöksi, katsotaan, että pitäisikö kävellä jo tonne Tenojoen varteen sinne tiellä, jos tämä reissu alkaisi olemaan tässä tällä kertaa. Kamat tosiaan on aivan litimärät. On tässä nyt vielä nää. Onneksi oli toiset. Kaikki kuivat vielä sai päälle, niin saa tossa lämmitellä kuivissa. No niin, tein sitten sen päätöksen, että lähdin tosta kammilta käveleen tonne tielle päin ja sieltä sitten en syöksi sisälle nukkumaan. Tällä kertaa tämmönen reissu. Kiva jos tykkäsit. Ja katsoit tänne asti. Vaikka vähän reissu kesken jäikin. Ei muuta kuin laita tykkäyksiä jos tykkäsit ja haluat nähdä näitä videoita myös jatkossa. Ja tosiaan kanavaa tilaukseen jos se on vielä tilattuna ja haluat ilmoituksia, kun uusia videoita julkaistaan. Mulla on oikeastaan muuta tässä vaiheessa, joten ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro!